1, 2, 1, 2. Pikkala reininki. Loppu. Meikä sai kaveri ensimmäistä kertaa paikalla. Tuossa on hyvä porukka. Aika siistiä. Otin päkiä. Meikä ei... Ei ehkä nyt. Tässä on seuraavalla, kun mä heitän tuolta niin. Vähän lyhyt. Onko? Oo. Vielä luja. Ei. No vähän jo. No sanoin. Paul McBetti pelaa aina Lumini. Pelaakohan se edes kiso? Ei tyyli joo. Kattokaa tätä mun pari hei. Ei terve tää on. Ei! Mihin se osuu? Tomille. Mutta Fore oikeesti on hyvä tuohon parkkiin. Joonakin saa tasosta seuraa. Varmaan jotenkin näin. Joo, jotenkin tälleen. Tarvitsi se käännin. Sä kuvasit sen. Vähän löysä. Okei, okay, no kuitenkin kato. Erittäin. Erittäin hyvä. Käytännössä. Miten se sanois? Joona Heinonen, poika on palannut kotiin. Kyllä. Mikä on fiilis? Hemmetin hyvä. Kummassa on lämpimämpi täällä Oulussa vai siellä? Täällä on niinku henkisesti lämpimämpi, mutta ei ehkä lämpötilaa ihan sama. Okei. Okay. Onko samanlaisia itikoita? Paljon äkäsempi. Ai täällä? Niin. Sitä minäkin. Hei, tiiäks, onks hunteri? Tuolta on just basic prodigy. Joo, eli tässä on nyt tämmönen chili-reenikiessi poikien kanssa vähän niinku noitiskellaan kesäillasta. Ei kuvata joka heittoa, mutta ainakin pääsitte vähän niinku sisälle tähän. Mitä me täällä tehdään? Fore ehkä niin. Kiitos. Eiks toi jää puu? Joo, joo. Toi on hyvä. Pujain läpi. Viime vuonna heitin holarin Foreen. Se on tota... Siis se on kartassa metri pitempi. Ei siis treeni. Aha, treenirunne. Kartassa oli 107 viime vuonna. Okay. Mistä mä oon metrin pidemmälle, niin se on hyvä. Morjens! Morjens! Football! Ei vaan. Anna mäkin laitan. Se oli ilmas. Niin se lähtee. Mut kun sä teet näin. Morjens! Ei tarvi työstä. Tiko oli ihan jäätävässä vireessä. Meikälläkin. Rupesitko nauramaan? Niin. Kato tää! Se on se pikku flexi. Mikä äijä? Mäkin syy. Oh, kato. Tää on mun. Toi on hyvä. Rapetettu. Nyt menee koriin. Rapetettu kannelle. Toi on kyllä hyvä. Kaliin. Nyt on houli. Onks toi pitkä? Onnittelut. Osu onkin takapölkkyä. Tuo on hyvä. Miks teidän backstory? Pirun korkee. Joo, elikkä meikä miinus yksi, Otto nollille, Tikko plus yksi ja plus kaksi, Joona miinus kaksi, Rasse miinus kolme. Elikkä päivä ei onnistunut, joten lähdettiin purkaa aggressiota. Lähettää tykittelee kiekkoja. Suututtiin tänään kiekolle, nyt otetaan kiekkoihin se leikki. Uusi oranssikiekko. Aika suora. Mä pistän Hysseä lentää suoraan, pistän Antsa lentää suoraan. Näitä vissiin pitäisi ampua. Droppari iltatreeni. Oh.
Ja kortin päättää droppari MDG-median mies Tomi Tikku. Ryhmä numero 19 MPOssa lähtee liikenteeseen ja sen aloittaa Otto Lehtonen ja ottaa sponsorille droppari. Seuraavana tiiliastele Joona Heinänen. Tänään meni kierros siihen malliin, että ajateltiin tulla koettaa sitä kalastus onnistus paremmin, mutta niin kuin tästä siiman päästä näkee, niin ei tääkään nyt ihan niin kuin lähde tänä viikonloppu. Pikolla on kyllä kova meininki tuolle. Tikko! Hei joo! Tuleeks? On jo 1 kilo ahve tullut. Joo, Tikko tosiaan otti tommosen kilosen ahvenen tosta jo heti alkutuimaan, mutta nyt on ollut vähän hiljaisempaa. Otto on saanut 2 ahventa. Yhden haue. Mä oon saanut 1 haue, Tikko 1 ahven ja Kuoksa. Kuoksa on vähän tuolla kauempana, mutta ehkä ainakin 1 ahve. Ja jos joku haluu kiduttaa itteensä, niin voi tulla tänne Iijoen rannalle. Täällä ei oo yhtään hyttysiä tähän aikaan vuodesta. Kannattaa jättää offit kotiin vielä. Et ikinä arva. Tosta just. Kiven vierestä veti. Niin iso hauki, ettei mitta riittänyt. Piti mitata silmien väliin. Ainakin 25 senttiä. Miettikää. 25 senttiä. Hullu hauki. Kyllä sitä miettii, että miksi on kävellyt tänne asti. Miksi ei ole vaan autossa tai kotona sisällä. Mä en ymmärrä, mitä nuo eteläläiset valittaa tuota hyttysestä. Ihan normaalia, joka päivä. Jos ei välitä niistä, niin ei ne pistoksetkaan tunnu. Pieni, mutta sitäkin nälkäisempi. Onko ollut kireitä siimoja? Oh, kyllä tästä vähän jo siimat kiristi. No niin. Laitetaan kaveri kasvamaan vielä. Ensi vuonna sitten kilosena otetaan. Just näin. Otetaan nyt tuo isä seuraavaksi täältä. Kuoksakin katsoo, että on semmoinen paikka, että laittaa vehkeet järveen. Hesburgeri ja mäkkäri kyllä löydään vierekkäin, niin sehän on kysymys, että kumpaan menee, ei se, että meneekö. Mä tuun tähän sun kaveriksi. Joo. Mä oon kuullut aina, että paras aika saada kalaa on se, kun se uisti on vedessä. Muuten se on aika vaikeet. Tussakin otto tähän. Tähän mahtuu vielä 3 sukka. Tässä mun uistimessa on 3 koukkoa, kuten näkyy. Mä en saa tätä pois tästä. Äsken oli kuolla jokaisessa koukussa 1 kala kiinni. Kaikki oli taimenia. Massillisen kokoon. On todellakin. Siimat sä saat mukaan. Joo, se kävi kato pohjas kiinni. Sehän on lohi. Lohikala. Joo. Sehän tunne siis jalokala erittäin arvostettua. Nyt on vasta tämmönen alamittainen tulemaan. Millä tunnistaa lohen siitä, että pisteet on tuolla kylkiviiva yläpuolella. Ja muuten tämmönen niin kuin aika hopea väri. Että toi veden väri. Miksi sä naurit? Toi veden väri nyt vaan on sen verran likainen. Tähän tulee jostain lähteestä varmastikin tää. Niin se on nyt tommonen vähän ruskea ja tommonen raitanen. Näyttää itsellä melkein jopa ahvenelta tämmönen jokilohi. Aika lähellä sanoisin, että ahventa, mutta ei, porukka ei sale tiirä. Se on kyhmylintu. Mitä vittu? Mikä tää? Joku tommonen. Tää kyllä särkiä. Joku säyni tai joku tämmönen keissi. Mikä on päivän pähkinä? Se mikä tänään tuntuu mahdottomalta tulee vielä joskus ole arkipäivää. Chill bro. Offi sitten. Offi ja rinki ja keskimmäinen. Sä kuvaat. Joo tää kama!
oli tääkin huono. Joo! Kattellaan mörrön. Oulu Pro Tour on nyt paketissa. Mikä fiiliksi satolla jäi? Ihan hyvä fiiliks. Päällimmäinen vikakierros oli hyvä. Ei mitään. Ensi viikolla ei oo kisaa, seuraava viikolla on. Siitä sit paremmin. Joo, itelläkin oli ihan hyvä startti niinku otolla, mut sitten ei saanut ihan loppuun kasaa. Mut ihan ok viikonloppu. Yksi mokelluskierros eilen. Vähän niinku ei saanut ihan kaikkea kuntoa. Mitäs tästä? Mitä jatketaan? Mennään eteenpäin. Kyllä, mennään eteenpäin vahvempina. Jos haluaa onnistua frisbee-golfissa, niin pitää ottaa tästä.